Hei, mun nimi on Kai Lepomäki ja mä olen ehdolla Vantaan kaupungin valtuustoon numerolla 56. Mä ajattelin havainnollistaa teille tässä nopeasti, että mitä te saatte, kun te äänestätte perinteistä työväenpuoluetta Demareita, missä itse olen ehdokkaana, ja sitten tätä uutta niin sanottua työväenpuoluetta Kokoomusta. Mä havainnollistan sen hyvin nopeasti näillä 2 kynttilällä teille. Katsotaan, mä sytytän ne. Tää on tästä tämmönen ihan normaali tulitikku ja sytytetään siitä toi ensimmäinen kynttilä. No niin, eli tää kuvaa työväenpuoluetta eli SDPtä näissä vaaleissa. Noin, se syttyi hienosti ja tää on sitten tämä uusi puolue Kokoomus, tämä uusi työväenpuolue. Katsotaan se. No, se ei syttynyt, mutta tässä oli vähän tulitikussa liekki huono, niin otetaan tasapuolisuuden nimissä kans ihan uusi tulitikku. No ei se syty vieläkään. Polttaa vaan näpeille. Otetaan vielä kerran, että saadaan ihan niin kuin varmuus tästä asiasta. Kun tää on vähän... Onkohan se sytyttäjässä vika? Joo, ei se syty. En mä usko, että se ei voi olla näissä sytyttäjässä ainakaan vika, mutta kun tätä katsoo, niin tässä näkee heti, että tässä kynttilässä, eli tässä puolueessa ei ole sydäntä. Niin kuin te taas näette, että tämä perinteinen työväenpuolueen kynttilä lähti heti palamaan ja heti töihin, että sieltä tulee ahkeraa liekkiä ja se on turvallisen näköinen liekki ja siinä on hyvä olla. Eli tässä nyt semmonen nopea johtopäätös, että kumman sä valitset? Aidon vai piraatin? Kai Lepomäki, 56.